No niin, viimeinen, tämä toinen osa tuosta Safehousen etsimisestä. Tehdään tässä välissä kato yksi tämmönen. No niin, sit lähdetään menemään tonne. Siis uudelle safe houseen päin. Vittu, tähän pystyy hyvin ajamaan. Ei vittu, saatana, mihin me on ajamassa? Äkki pois täältä. Oh, shit. Meni lasipaskaksi. Oh shit, reinforcements will arrive. Tulee meidän tässä sillan ylitte kyllä. Missähän me nyt oikein on? Hyyni! Jaa, tämmönen mesta. Vittu, siellä on raatoa pohjalla. Harmi vaan, että meidän rekka meni paskas. No. Hei, kato karhu. Päätä yli. Hello. No. Vitun alle, satana. Niin, missä se nalle on? Miten tässä näin kävi? Oh.
Oh, fuck. Ei tää vielä mennyt paskaksi. Ei koiri! Ei! Ei! Herra tiikeri tuli apuuni. Yes. Älä sano, ei. Safe house, minkä myös poltankin tässä just niinku... Nyt. No, me jatketaan tässä kohta eteenpäin. Nyt kun meillä on ollut safe house.